Jätski-auto soi taustalla. Tän näköistä. Kohta on pakaratkin kostuneet. Onko mutapohja? On. Uppuu aika hyvin. Pitää löytää joku sopiva kivi, ettei uppuu ihan hullun syvällä. Paskattiin tänne veteen. Haittaa Niin. jos vaan kusee tänne veteen. Nyt on kalsareita myöten jo. Eikö varmaan enää väliä? No ei varmaan. Vois kysyä huomenna tuolta TDltä, että onko tää kovin terveellistä vettä. Äijä on päässyt alle. Tää ei oo mitään puhdistusvettä, vaan tää on ihan suoraa tavaraa. Metsien mies. Saalista ja liikkeelle. Predator.